Eli se meni sille, että se, joka on lepakko, jahtaa kuuloaistilla niitä koita. The one who is the bat is hunting the moths. And the hearing sense is the one he can use. Eli kun Egert sanoo lepakko, te sanotte koi. Heti aina vastaan. No ihan suomeksi. Ihan suomeksi mennään, kun Egert puhuu suomea. So we are using Finnish now. Me ollaan täällä rinkulassa. Sanoinko mä sitten vaan lepakko? Mä sanoin vaan lepakko, en noin sanoa vaan koi. Me ollaan aikaisemmin oikeastaan rinkissä se. Rinkissä se sellainen suojarinki. Mutta voidaanko me tällä kertaa ollakin niin, että me ollaan metsän puita. Ja me pysytään sen takia täällä paikalla. Me näin metsän puilla on jotenkin sillä lailla kasvanut nämä oksat tälleen näin metsän puilla. We have a trees in the forest that have branches touching to each other, but they stay Yes. Yeah.